No niin, morjens. Se on ystävänpäivä 14. päivä helmikuuta ja ajattelinpa toivotella hyvää ystävänpäivää. Näytetäänpäs tuolta vähän sydämiä. Siellä on toinen on vähän mennyt rikki, siinä on tytär on piirtänyt, mutta kukkia ja sydämiä, nehän ne kuuluu sinne ystävänpäivään. Pohdiskelin tuolla Facebookin puolella äsken, että voiko yrittäjä olla ystävinä, siis voiko yrittäjä olla ystävää, voiko ystävä olla yrittäjä, voiko asiakkaasta tulla ystävä, voiko ystävästä tulla asiakas, ja tulin siihen tulokseen, minun mielestä kyllä, ainakin itsellään on paljon yrittäjiä ystävinä, ja on ollut niin, että ne on ollut ehkä ensin asiakkaita, ja sitten niistä on myöhemmin tullut ystäviä, kun on paljon tehtykin kaikenlaisia hommia, ja sillä tavalla raja on hämärtynyt. Eihän se tarkoita, että kaikista asiakkaista tulee ystäviä, mutta joidenkin kanssa sitä mennään sitten tiiviimpään suhteeseen. Näinhän se homma toimii, olipa sen suhde, minkälainen yrittäjäsuhde, asiakassuhde, ystävyyssuhde, rakkaussuhde, mikä tahansa. Ja mun mielestä ystävänpäivä on niin kuin semmoinen kiva juhla. Meidän pitäisi juhlia enempikin. Enempikin pitäisi semmoisia merkkipäiviä ja muita. Että miksi me möllötetään ja ei niitä nyt kannata ja se on rakkauspäivä ja turha päivä ja bla bla bla. Höpö höpö. Meidän pitäisi enemmän oikeasti ottaa iloa irti arjesta ja joka päivä voi olla juhlapäivä. Ottakaapa Aira Samulinista muuten mallia. Löytyy minun sieltä henkkohtaisesta blogista. sannajylänki.fi, niin siellä on, kun täytin 40 vuotta, niin siellä on vieläkin se sivusto, jossa lukee, että Sanna40V, siellä yksi sivu, ja siellä on linkki siihen Aira Samulinin haastatteluun. Minusta se oli mainio. Miksi emme juhlita vaikka joka päivä ja oteta iloa irti elämästä? Miksi sitä pitää tehdä jotenkin niin kuin ankeeta ja surkeeta ja kamalaa, että nyt on joku ystävänpäivä, onpa tympeetä. Hei, iloitaan ja riemuitaan ja pidetään hauskaa. No eihän se aina ole hauskaa, mutta höpsis, voidaan sen verran olla kuitenkin. No joo, mutta niin, ystävät voi olla yrittäjiä, yrittäjät voi olla ystäviä, asiakkaat voi olla ystäviä, ystävillekin voi myydä, mutta kannattaa tietysti jos miettiä, että ei liian paljon lähde tuputtamaan niille asiakkaille kaiken maailman juttuja, mutta joskus se pitää sieltä aloittaa. Itse ainakin 19-vuotiaana aloitin myyntihommani sieltä Tupperware-sillä, niin kyllä mä niille ystäville, kavereille, sukulaisille möin, mutta sieltä se piti lähteä liikkeelle. Nykyisin enempi yritän etsiä ne verkostot muualta ja onkin etsinyt, ja sitten tulee ne muut sitten ystävät läheiset myöhemmin ostamaan, jos ne tarvii. Semmoista. Ei muuta kuin hyvää ystävänpäivää, pitäkää läheisistäne huolta, onnitelkaa, kiitelkää, iloitkaa ja eikä nipottako. Morjens!